Moi! Multa pyydettiin jo aikaa sitten videota, jossa mä puhuisin eläimistä ja lemmikeistä. Ja nyt kun lämpötilat alkaa laskea alle nollan jopa täällä Brysselissä, niin mikäpä parempi hetki kuin nyt puhua ihanista pörröisistä lemmikeistä. Te saatte siis tästä videosta paljon eläin- ja lemmikkisanastoa sen kautta, että mä puhun mun kokemuksista erilaisten eläinten kanssa. Mun ensimmäinen muistikuva eläimistä oli se kerta, kun siili jahtasi mua takaa. Eli mä olin muutaman vuoden vanha ja me oltiin mun isovanhempien takapihalla ja yhtäkkiä jonkun lehtikasan alla oleva siili alkoi jahdata mua takaa. Se oli oikein mun jalkojen välissä ja seurasi mua, kun mä yritin juosta karkuun siihen asti, kun mun vaari heitti sen päälle kylmää vettä. Nyt mä voin sanoa, että siili raukka, mutta mulla oli aikamoiset traumat siileistä vielä kauan sen jälkeen. Sitten mun paras kokemus eläimistä oli tietenkin meidän perheen lemmikkikoira Adalmiina. Adalmiina oli luppakorvainen perhoskoira eli falene ja se oli maailman söpöin ja tuittupäisin pikkukoiruli. Sillä oli todellakin mielenkiintoinen persoonallisuus. Se esimerkiksi useampaan kertaan lähti kesken lenkin vaan köpöttelemään kotiin. Yhden kerran mun vanhemmat oli jäällä lenkillä, jossa Adalmiina sai juosta vapaana ja ne oli monen kilometrin päässä meidän kotoa ja alueella, jossa ne ei yleensä käynyt. Yhtäkkiä mun vanhemmat ihmetteli, että mihinkä se Adalmiina katosi? Se oli nimittäin niin pieni ja valkoinen, että sitä oli vaikea huomata jäällä. Ne sitten etsiskeli ja huuteli sitä, mutta ei löytynyt, niin ne lähti kävelemään kotia kohti. Mä olin silloin itse kotona ja mä ihmettelin, kun yhtäkkiä oven takaa alkoi kuulua tuttua haukkumista. Ja kun mä avasin oven, niin Adalmiina livahti sisään ihan surkeana ja nolona. Mun vanhemmat oli erittäin huvittuneita ja helpottuneita, kun ne pääsi kotiin. Adalmiina oli myös erittäin perso makealle, tai oikeastaan kaikelle ruualle, ja kerran mun äiti oli jättänyt meidän lasten joulukalenterin sohvalle. Voitte vaan kuvitella, miten tämä tarina loppuu. Jossain vaiheessa Adalmiina tuli olohuoneeseen nuolen huuliaan ja häntä koipien välissä erittäin syyllisen näköisenä. Sitten me huomattiin, että se oli napannut ja syönyt suklaajoulupukin tämän kalenterin viimeisestä luukusta. Ja pahinta oli se, että se selkeästi tiesi, että tämä oli kiellettyä, mutta se ei vaan pystynyt vastustamaan kiusausta. Okei, nyt mä huomaan, että mä oon puhunut melkein koko videon Adalmiinasta. Joten mä aion tehdä kakkososan, jossa mä puhun myös muista eläimistä ja mun veljen korgista. Nähdään siellä. Moikka!